Hello, welcome to Dawn's Finnish Conversation Challenge Day 3, which today's topic will be related to football game. Let's get started. Hei Kulta, tänään oli tosi hauskaa seurata sun peliä. Miten te jaatte tuo pelipaikat siellä kentällä? Kiitos, että olit siellä. No niin, meillä on puolustajat, keskikentä ja hyökäjät. Puolustajat väljelevät mitään maalia. Keskikentä hoitaa pelin vielä tausta. Ja hyökäjät yrittävät tehdä niitä maaleja. Joo, huomasin. Mut entäs ne vaihdot? Miten te pidätte kerillä, kuka tekee mitäkin? Kun tullaan vaihto, niin lähtevä pelaaja aina venkaa tulijalle, missä roolissa hän oli. Näin jokainen tietää heti, missä mennään ja mitä tehdään. Aika kätevä, eikö? On se tosi fiksua. Miten sä itse muistat kaikki ne pelisäännöt ja roolit? Se tulee ihan luonnostaan, kun pelaa tarpeeksi koon. Alussa se oli vähän sekavaa, mutta nyt ne on jo selkeytimessä. Oot kyllä niin taitava. Mä yritän seuraavalla kerralla vielä paremmin ymmärtää kaikki nuo jutut. Subscribe for